tästä menee hetki. Sorike. Nyt taisi käydä pieni vahinko. Puolet parempaa. Tää on ainakin... Hui. Oho. Joo, vedatkaa hetki. Nyt tuli vahinko. Nyt mulla tuli vahinko. Mulla oli suu täällä sukulaata saatanasti. Perikele. Ja rupesin helvetti pärskimään. Saatana. Kattokaa, nyt rupesin pärskimään. Perikele, kun pärskit. Saatana. Ja nyt mä sotkin. Tänne lensi sukulaata. Nää meni nyt vaihtoon nää verhot taas pitkästä aikaa, kun palauta kun on turvoksissa. Pärskii, mä en ymmärrä. Testataan sitten tätä uutta omenankuorintaveistä. Miten tällä voidaan kuoria omenat? Testataan sitä sitten. Ei tällä mun mielestä aika kovin hyvin pysty kuorimaan ehkä. Ei mun mielestä kuori kovin hyvin tällä. Eli tämmönen. Omena on tän näkönen. Siinä oli tämä kuorintaveitsi. Kondoomeja, nyt näitä kondoomeja täällä sitten on niin pirusti täällä luolassa näitä kondoomeja, että kyllä nyt näille sitten jotain käyttöä ehkä löydetään jossain vaiheessa. Otetaan hirveästi olutta. Se on ainakin se suunnitelma, että olutta pitää ottaa hirveästi. Kattokaa nyt, jumalauta, mulla on rauhea parta. Jumalauta on rauhea parta. Kellään ei ole näin helmeä partaa kuin mulla. Rauhee. Joo, no niin. Mitä elämä olisi, jos ei viina virtaisi ja laulu sois? Miettikää sitä. Kyllä, eihän se olisi, jos kyllä viinaa tässä maailmassa tarvitaan. Se on tähän maailmaan tullut. Ei viina ole tähän maailmaan, ei viina ja kalja tähän maailmaan ole itsestään tullut. Se on luotu tähän maailmaan ja se on luotu pysyväksi tähän maailmaan, niin ei sitä saada kitkemällä pois. Mene kotiin kasvaan ja karvattuun. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Ikää jööti, kattokaa nyt kuinka paksu. Onpas paksu. Niin. Katos, mä sain tällaisia. Estrellan popcornia. Uimakas, tämmösiä popcornia tuli. Kattokaas, mun hiustyyli on aika... No, seksikkäänä tyylinä mennään. No ei vai, se ei se nyt niin hyvä on, mutta... Ainakin Suomen huonoin naisten iskiä on tässä. Kiitoksia tittelistä. Kyllä. Se olisi sitten... Ari tuli kesken välitunnin opettajat
Toruen luo ja kertoi valittaen mun keskijalkani on kipeä. Haluuko opettaja katsoa sitä? En kun opettaja ehti sanoa mitään, veti Ari alas farkkunsa. Katso nyt, voiko sillä tehdä jotain, totesi Ari. Ja osoitti naarmuttunutta polvea. Ihan. Näin. Opettaja, mikä on ero? On tuhmalla pojalla ja perunalla. Oppilaat. Opettaja, peruna on kasvatettu. Eräs naisopettaja kertoi iloisena kollegoilleen. On se mukavaa, kun mies pääsee huomenna sairaalasta. Mutta harmittaa, kun ei ole paikat kunnossa. Sukat makkaralla. Onks kellekään käynyt näin? Sukat on makkaralla. Joo. Tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Oi vittu. Nyt kävi näin. Ei voi mitään. Mä säädän täällä niin saatas. Nyt täytyy lopettaa näihin kuvien tunnin täältä tähän. Onks toi 33 minuuttia sekunnissa vai miten minuutti? Ei se voi olla 33 minuuttia. Joo. Ketkä on yrittänyt soittaa ja kysellä, että onko koulutuspaikkaa löytynyt? En ole vielä löytänyt, kun mä oon vasta herännyt, kato. Kello on vasta 10 ja väsyttää niin saatanasti. Ei tässä mitään työpaikkaa pysty jättiin, kun väsyttää niin saatanasti. Ei tätä työharjoittelupaikasta tule yhtään mitään, kun väsyttää. Hello, I'm back. This is joke videos. I'm not going. Eli menossa mihinkään. Eli se oli, ne sanotaan suomeksi näin, että joo, se oli siinä ja tällaista. Eli se oli pieni trollaus vaan. En mä ole menossa yhtään mihinkään, sainpas hyvät naurut ja tällaista. Eli mitä hittoa, ei, onks tää 800 gigaa? Ei tää voi oo, DR2, onks tää 800? Häh? 800G, onks tää 800 gigaa? Ei voi. Voiks täällä niin kova jytky tää sitten? Huhhuh. Pitäisikö itekin lakkoilla perjantaina, vaikka mä oon perjantaina iltavuorossa? Mitä mieltä olet? Että olenko homo? Joo, hyvää. Lauantai iltaa vaan. Ei kun, mites tän sanotaan? Jänkä, laatamaan, lauantai, on se siraksoos, se on paskaa. Ainoa ja oikea kunnon tämmönen tulinen kastike on kukkosoos, ainoa ja oikea. Tää on hyvä. Tää on loistava. Pulp Fiction. Nyt mennään tunneliin. Niin, vähän niinku lainataanko se äkisärjä, kun käydät pikkusormen, se vie koko käden. Niin. Tässä sitä isotaan paskalla ja tämmöstä, mutta ei mua sen kummempaa, että mä testailen, vaan näitä otin hyvän kuvankin. Ja livenä vedetään täältä vessasta.
Ei tässä sen kummempaa, että täällä sitä pistetään menemään heti aamusta. Näihin päriseviin tunnelmiin. Täällä. Pidä se tanko liukkaana ja lähde vaan katselemaan, mitä tää päivä tulee tullessa, että onko se sinulle, onko sinulla se niinku toi. Niinku paistaako risukasaan sinulla vai eikö paista? Tiskaile sinäkin. Vai oletko sinä tiskikone näihin kuviin, näihin tunnelmiin täällä tähän? Laulua. Kolme yötä jouluun on, laskin itse eilen, kun näin pienen tonttusen. Kommenttikin on niin perseestä, että pistä naru kaulaan ja hyppää kaivoon, mutta ei siitä sen enempää. Kerkää, ei vitsi, perkele, kun se lähtee käsistä, jumalauta se lähtee käsistä, saatana. Ei tällä ja pitäisi tapata, että noin lähtee kuin ännekin tähti kädestä. Hervot tossa menee. Oho, huomenta vaan. Mä en oo yhden jälkeen juonut 1, 2, 3, 4, 5. Mä en oo 4 tuntiin juonut kahvia. 4 tuntiin, ajatelkaa. 4 tuntiin en oo kahvia juonut kahvia. Siinä ajassa kyllä voisi, siinä ajassa menisi jo monta pannullista. Miau, miau. Ihanaa viikonloppua kaikille. Miau, miau. Oh my god! Mikä tää tämmönen on? Milk Chocolate Advent Calendar. Calendared Advent Chocolates. Super Mario! Super Mario! Super Mario! Alkaako meikäläinen kohta? Super Mario! Viiksien kohdata. Super Mario! Näin, Super Mario. Kissat ja kaikki muut juo maitoa, ei ihmiset maitoa juo. Cold, kylmät noi, kylmä cold. Kylmä metallit, kaikki kylmät metallit. Oho, aiku tuulee. Is. Money, coffee, this is the coffee. This is the coffee, is bad coffee, is sucks coffee, is the bad. No coffee, this is the coffee. Siinä on melkein 2000 litraa, nyt siinä on 1000 litraa. Mämmi. Pääsiäis mämmi meikäläiset tiputti. Se tiputti meikäläiset ihan saatanan nopeesti. Ei Piri auttanut. Pirkanmaan käräjäoikeus laittoi tiedoksi annon, että teillä on maksamatta niitä niin saatanasti, mutta kun en maksa, niin en maksa. Voi voi, mutta jos säästää, niin on varaa kaikilla. Säästämällä saa sitä, mitä haluaa. Että säästä, niin saat sen, mitä haluat. Niin tein minäkin. Säästämällä saa. Ei nykyjonnet lue kirjoja. Se on nykynuorten mielestä kirjan lukeminen on nykynuorista. Oikeesti sen niitten me sanon perseestä, miksi pitäisi lukea kirjaa. Nykynuoret miettii, että miksi pitää kirjaa lukea. Ei nykynuoret lue tällaisia kirjoja. Oletko mielestäni fiksu? 3/5. Että ei tää GoPro Hero 5 ole mikään natiseva paska. Teillä natisee päässä, jos jossain natisee. Mut ei sitä sen enempää. Ei tää GoPro Hero mikään natiseva. Tää on niin tiukka, että mä en yhdellä kädellä sitä saa. Mitä? Perkele! Voi saatana! Perkele! Tomatine, hei, tomatine! Sille parin No ei se mitään, mä laulan pienen. Mä tiedän sen kappaleen, mutta ei tässä sen kummempaa. Tämmöstä täällä ruvetaan tekemään leipää ja katsellaan hetken päästä, kun leivät on valmiita näihin kuvia tunnelmiin. Kurkku on kuiva, kun hangon keksi, tai
Eiku kurkku kuin joku putous vai mikä ne kurkku. Mutta nyt mennään. Mä saan 60 painottaa pyörällä menemään. Tai autolla sais mennä, mutta mä en tiedä paljon sen fillerillä saa vetää. Mutta kyllä. Hirvas vuori. Hirvas kasvuori. Hirvakas vuori. Jossakin vika on. Ei meikäläisen päässä, vaan jossain muussa päässä on vika. Eikä meikäläisen päässä. Ei muuta kuin pistetään ranttaliksi. Oho. Onko olemassa sellaista asiaa, mistä et voi paasata? Ei ole. Jos tuntuu tuskalliselta, niin ei voi mitään näihin kuviin, näihin tunnelmiin. En voi auttaa. Tämä on ollut nyt kylmässä, tai aika kylmä. Tämmönen original tomato ketchup. Tomato ketchup. Onks tää jotain? Tää on ketsuppia. Jätä on avattu. Tää vaikuttaa. Onks tää ketsuppia? Noin on sipulit siinä, sipalit siinä, sipulit mitä onkas sitten. Sipuli. Tossa pikkulinut laulu vähän sillä, että ihmisellä muka on ajattelevat. Ihmisellä on muka ajattelevat aivot, jotka ajattelee. En mä ainakaan kuullut koskaan sellaista, että ihmisen aivot ajattelee. Et se pystyis muka ajattelemaan, että ihmisen aivot ajattelee, että kahvi piristää, vaikka se oikeesti ei mukaan piristäiskään. Niin en oo koskaan tollain kuullut, että ihmisen aivot ajattelee. Mitä muuta se pystyisi ihmisen aivot ajattelemaan? Pystyisikö se ajattelemaan, että mitään muuta semmoista hyödyllistä? Mä en oo koskaan kuullutkaan, että aivot ajattelis mitään. Miten luuranko sanoi toiselle kuussa? Me töihin. Nyt minäkin saan nakkia naamariin. Pitäisi näitä, mihin näitä dippailisi? Kun joku kysyy, että dippailitko nakkia? Mihin dippailisi nakkia? Semmoiseen kun pitäisi olla joku vekedippi. Vekedippi pitäisi olla, mihin näitä voisi dippailla. Niin sitten on dippailun nakkeja. Eiköhän sillä sitten. Että miten sänky... Oho, voi perkelee sun kanssas nyt. Älä nyt ota ittees perkele siellä. 30 toimintaseteli. 30 on toimintaseteli. Montakohan viikkoa tässä vuodessa on tässä vuodessa on sitten. Ja tammikuutakin ollaan jo kivuttu aika nopeasti eteenpäin, kun ei ole tammikuu vielä. Tässä on jo... Neljä päivää jo tammikuuta menty eteenpäin. Se on kohta näin. Mä tempasin masennuksen eilen tohon jo. Appelsiinit. Tää on isompi, tää on pienempi. Appeli. 0.18, 12.18 pitäis lähteä nukkumaan jo nyt. Tästä.